Після пауки тут парне. Але спонти будемо перебувати в старті. Rekla mysteri ja ihan täysin nuolemaan näppejä, kun vielä tälle Roman perään lähtö reaktiota. Se nimittäin lähti juuri täsmälleen oikealla kymmenyksellä. Saadaan nyt ensimmäinen kunnollinen ralliksi vetokin tälle erikoiskokeille. Ja toivottavasti rohkeen ratkaisun tähän viikonloppuun selkeästi myyntäihin sekä puoliin verrattuna poikkeavampi.